Nyt mä näytän teille, miten sä luot tämmöisen saumattoman karusellipostauksen. Ja aloitetaan tosiaan tällä suunnittelumallin laatimisella, ja tässä on koot, minkä mukaan voit sitten tehdä näitä karusellipostauksia. Ja sitten tosiaan kun on luotu se, niin laitetaan tuonne nuo oppaat näkyville, jotta helpommin sitten voidaan sijoitella ne kaikki elementit sinne silleen, että miten ne näkyy per slaidi. Ja sittenpä aletaan tekemään visuaalista puolta. Mä laitoin tähän tämmöisen mun brändivärin taustan. Sitten mä suunnittelin, mitä mä milläkin sivulla halusin olevan ja lisäsin ne sinne. Ja mä halusin laittaa noita elementtejä sille, että ne jatkuu myös seuraavalle sivulle, niin siitä tulee semmoinen yhtenäisempi ilme. Voi sitten siirrellä ja katsoa ja muokata niiden elementtien paikkoja niin kuin haluaapi. Ensimmäisestä tästä kuvasta on tärkeää sitten katsoa, että se ei rajaudu sitten siinä gridissä huonosti se teksti. Sitten täältä sovelluksista mennään Image Splitteriin ja ladataan tämä suunnittelumalli sinne. Valitaan nyt sitten 3, koska ollaan tehty kolmen kuvan karusellia. Sitten lisätään nämä kuvat tähän suunnittelumalliin ja sen jälkeen muutetaan vielä tämä koko oikeaksi. Ja tässä ne nyt on sitten jokainen omalla sivullaan. Tähän voi vielä halutessaan lisäillä näitä elementtejä, jos tuntuu, että siitä jäi jotakin pois, niin tämähän oli tosiaan kuva, mikä tähän tuli, mutta siihen voi laittaa kuvan päälle elementtejä. Ja sitten kun ollaan tyytyväisiä lopputulokseen, niin tämähän on valmis ladattavaksi. Ja näin mä sain brändi-ilmeen mukaisen visuaalisen sisällön mun Instagramiin noin 5 minuutissa luotua. Tallenna tää vinkki seuraavaa kertaa varten. Ja muista seurata mun tiliä, niin saat uusia vinkkejä siitä, kuinka tehdä helposti ja nopeasti kanavalla visuaalista sisältöä.